Joo. Elikkä siinä on nyt Dragonfly 7 Pro kaikuluotto ja tämmönen tuli mulle nyt, niin tämmösen valihin sitten käyttöön, millä jatkossa mennään. Ja tuosta kun katsotaan, niin kaksikanavainen sirppi, jossa kaksi kaikulua on tätä yhdessä. Dragonfly sisältää kaksi erillistä sirppikaikuluotta tai kanavaa. Ensimmäinen on erittäin korkean resoluution Dawn Vision kanava ja toinen korkean resoluution kalakaikukanava. Ja siitä näkyy vähän sitten speksejä. 7-tuuman näyttö ja siinä on karttaplotteria, Dawn Vision ja kaikkea tuommoista ja tällaisten männä. Ja katsotaan mitä tätä. Tietenkin ohjekirjat ja vielä on sitten itse laitelijoitakin. Tuottaa vähän minkä näköinen. Minkä näköinen vehe se on. Mikä semmonen. 7-tuuman näyttö. Sitä sitten testaillaan tuossa kunhan vennellä lähtee seuraavan kerran kalahommi, niin päästään testailemaan. Siellä löytyy kaikki perusanturit ja johon tästän teline. Kaikki telineet tuohon. Systeemi. Tarkempaa tosiaan testailua ja katsotaan vähän niitä toimintoja sitten, kun päästään järvellä käymään, niin siellä rupeaa leviämään. Ja mitä tästä vielä nyt voisi mainita semmoisen erikoisen, mitä ei monessa kaikuluottamassa on, niin se on tämä wifi-homma. Wifi-homma tässä Dragonflyssa, että siinä on semmonen, että sen pystyy jakamaan. Elikkä wifillä pystyy ton kaikuluottaan kuvan jakamaan kännykälle, tabletille tai minnekä tahansa. Ja sinne saa sitten näkymään. Esimerkiksi jos siihen itse kaikku jakkaa vaikka normaalin kaikun näkymään ja sitten Dawn Visioni, niin tänne kännykkään saat vaikka laitettua karttaplotterin tai jotta muuta tai toisinpäin, ihan minkä vaan näkymä. Ja sitten sen pystyy niinku pyssättämään sen kuvaa ja kellomaan taaksepäin, ottamaan kuvia siitä, screenshotteja yhdellä napin painoksella, kaikkea tämmöistä. Ja minun käsittääkseni se on vielä niin, että sen pystyy jakamaan useammalle, vaikka sulla olisi kännykkä ja tabletti, niin sä pystyt kahdelle erilliselle laitteelle jakamaan näitä kuvia, niin monelle kuin vaikka kolmelle laitteelle tämän kaikuluottamen lisäsi. Elikkä tämä on niinku mielenkiintoinen ominaisuus tässä Dragonflyssa. En tiedä yhtä kaikuluottota jossa on tämmönen ominaisuus, että pystyy kuvaa jakamaan erilliselle näytölle. Tosiaan niin semmonen tuli nyt ja katsotaan sitä sitten. Testataan toimintoja sun muuten ja just fisiä ja niin kunhan päästään järvelle ja näännikkästi ja sitten tosiaan niin mainittiin, että koko viikon lopuun vielä niin Onegarin verkkokaupassa niin koko viikon lopuun vielä niin jatkuu 15% kampanja, syyskampanja, eli kun tillo, niin sinne vaan sitten tillaksen lopussa niin kampanjakoodikenttään kirjoittaa syyskampanja, niin se on 15% alennus. Ja sinne on nyt tullut yksi uusi setti, minä laitan tähän videon alle, eli sekaalainen jikisetti, ja se on semmoista jikeistä, Mikadon jikeistä koottu, mitkä on jäänyt niin sanotusti ylimääräisessä. Nyt kun on muita settiä tehty, niin niistä on jäänyt ylimääräisessä jikejä, niin
siihen tullaan aina 10 jikiä per setti ja ne vaihtuu joka kerta, että sinne voi tulla ihan mitä vaan. Semmonen sekalainen jikisetti ja näin. Mutta ei tässä muuta. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunneihin.